No niin, se on Niksu konemies tässä. Taas terve tuossa, sähkövikoja taas, valo ei syty taakse. Niin tässä oli justiin tämmönen putkiliitin. No täällä taitaa vielä kipossa ollakin putkiliitin, niin ehkä tää enää millään aina minun konsteilla poissa, niin ei muuten johtopoikki ja uusi kuorinta, kun oli lähtenyt irti, kun tuossa oli lavalla yksi nimeltä mainitsematon henkilö ja toinen istui tässä ja minä ajoin tuossa, niin he otti kato näistä ja sitten aina kiinni näin tästä tolopasta, niin sehän oli vissiin ilmeisesti lähtenyt tuo, ei oo ensimmäinen kerta kun on lähtenyt liiti irti, että ja nyt oli johto mennyt oikein poikki asti mennyt johto, että tuolla. Joo, ei ole tullut hetkeen videota. Pahoittelut siitä. Ei ole kerinnyt eikä ollut välillä motivaatiotakaan videon tekoonkaan. Niin. Tämmöistä pientä värikkäystä. Täällä on nykyajan radiokin. Linnahaihin kuule pistetty. Ihan täysin ruuvattava peli. Te pitäis toinen tuo valo räpsyttää vähän, sen tuo toimii ihan. Näin. Nenne. Tosiaan täällä on kaikkia tämmöstä sälää, että tässähän on penkiallahan on sitten tässä akku ja täällä on kans tämmönen hienosti nämä johto, mutta ei mulla muuta. Muistakaa tilata, tykätä, se olisi moikka moi, moi moi.